kaikki rakkaat noviisit. Kun ryhdytte maagikoksi, niin teitä täytyy muistuttaa siitä, että on muutamia asioita, joita edes tällainen 33. asteen suurmaagi, kuten minä, niin ei pääse pakoon. Ja eräs niistä on kotityöt. Ja erityisesti pyykkiä tulee hirvittävän paljon, kuten huomaatte, tässäkin on jo kori täynnä. Ja sitähän tietysti kertyy, koska rietastellessa tulee hiki ja välillä vaatteet valitettavasti tuhriintuu vereenkin. Edellisessä jaksossahan opetin, että miten vesijohtovedestä tehdään nuorten kyyhkysten verta. Mutta onneksi kotitöitä voi helpottaa taikuuden avulla. Minulla on tässä eräs yksinkertainen taika, jolla saan vaatteet siirtymään pyykkikopasta pesukoneeseen aivan automaattisesti, ja nyt haluan näyttää sen teille. Jälleen tämä taika löytyy täältä Mustasta Raamatusta, joka on tietysti jokaisen maagikon tärkeä työkalu. Ja se menee näin. Näre, ässim, ädeit, ne noumaa, nukja, näisköi, tillas, soi, ai, nyrlepäk, isolaniak, nus.